Moikka, mä oon Choco ja tänään mä teen mun maiden. Eli tosiaan mä oon ratsastuskouluponi ja mä teen tänään mun maiden, joten pääsette seuraamaan mun päivää. Meille on siis tullut tänne tämmöset ihanat LED-valot, joten täällä ei oo niin pimeätä nyt. Mutta nyt on siis aamu joku 6:30, niin meille tuodaan kohta aamuheinät ja niin. Niin mä sain syötyä ja nyt mä vaan oon, koska sitten jossain kohtaa alkaa tunnit ja mä varmaan oon niissä. Moi Choco, mä saan tulla ratsastaan sulla. Aina mä en jaksa mennä tunnille näitä heippa. Oikeesti. Mä tuun kuitenkin hakemaan sut sieltä niin. Eikö sä ookin Choco ihanaa kun talvi? Ei kun mä jäädyn. Voimi pois. Ja oot sitten kiltisti, Choco. Ei mitään pukkeja tänään. Saa nähdä. Mennä sitten. En mä jaksa enää ravata. Kyllä jaksa, sä oot poni. Choco, sun ei pitänyt tiputtaa. No sori, mutta joku vähän ärsyttää. No niin. No niin, sitten mennään. Hei Minka, voisitko tuoda mulle jotain juottavaa tai jotain ruokaa, kun mulla on hirveä nälkä? No sä saat kohta ruokaa, mutta en mä voi sut tuoda. Aha. Heippa Choco. Ja siis meidän näihin aitoihin on tullut tämmöiset tyhmät sähkölangat, niin me ei pystytä enää karkaan niin helposti. Mut nyt mä ootan, että mä saan ruokaa ja mulla on varmaan jotain tunteja vielä tänään. No niin, siitä saat. No niin, nyt mä söin ja mä ajattelin, että mä voisin koittaa karata hakeen vähän porkkanoita. No hei, tuot sit mullekin. No en, kun saat ihan itse mennä hakee omat. Niin, let's go. Lähtis mä oitan. Tiedät, sinne. Mä luulin, että mä olin sun kaveri. No, mutta täällä on kyllä hyvää ruokaa. Joo, mutta siis jutellaan myöhemmin. Mä menen tekemään niille hepoille niitä ruokia. Joo. Näköjään Ruusu meni tekee sinne ruokia, niin se näköjään huomasi myös mut siellä. No mut mulla on nyt vielä varmaan joku alkeistunti, niin odotellaan sitä. Mennään ratsastamaan. Ei kai tuilu ratsastaa mulla. Moi Choco, mä en valitettavasti tänään pääse sulla, vaan mä menen toffeella. Ei. Yes. Jes, se ei tuukaan hakemaan mua. Moi Choco, mä menen vähän ratsastaan sulla tonne kentälle. Onks tää joku uusi? No niin, mä voisin laittaa sut kuntoon tässä. Hei, lupaan oo kiltisti tunne, jos sä annat tervot mulle tosta. Saakohan teille antaa? Saa. No mut eiks tos lue vähän toisin? No, etkä sä nyt usko jotain tyhmää kilttiä, joku pikkuopsi sen varmaan laittanut siihen. Okei. No jos sä lupaat olla kiltisti, niin sitten. Noin. No niin, sit mä varustan sut. Ja sit kyytiin.
Hei, ootapas. Eikö sä vähän liian pitkä mulle? En mä tiedä. Katriina sanoi mulle, että voi mennä sulla. Mut hei. Ei mun tarvi olla kiltti. Mä huijasin, hei. No, jos sä kiltistä, niin sit mä kerron jollekin Katriinalle ja sit sä ymmärruukin. No, okei, sitten vitsi kiristää. Sitten mennään. Joo, ja yhtään pitkä mulle. No mut hei, mä en oo sit vielä oppinut laukkaa, niin me mennään tunti vaan vähän raviin ja sit käyntiin. Tässä tästä puuttukin. Tylsää. Sitten otetaan vaikka toi pitkä sivuraviin. Juppari. Myöhemmin. No niin, sit mennään pois. Vihdoin. Hei muuten, tiedätkö onko toi syönyt näitä, kun tässä ämpärissä oli koristeen noita herkkuja, niin onko se syönyt ne, koska tää oli tyhjä tää ämpäri? No siis, ei se varmaan ole niitä syönyt, en mä ainakaan huomannut. Okei, no sit se oli varmaan joku muu, mutta muista antaa Chokolle sitten vähän jotain tyyliin ruokaa, koska niin. Joo, mä annoin sille sen ruuat. No niin, äkkiä se loivi päälle, mä jäädyn. Mä toin nyt tähän uuden koristeeksi. Mut kato, ettei kukaan syö niitä. Hei, saisinks mä? Et saa, mä jäätiin melkein kiinni. Okei, mut tuon nyt ne ruuat. Joo, tuon sulla vähän heinää. No niin, nyt mulla ei ole mitään tekemistä, niin mä en kuvaa, mutta kuvasin illalla. Nyt on siis ilta ja me saatiin äsken meidän iltaheidät. Nyt mä menen varmaan nukkuun. Siis kiitos kun katsoit videon. Kun edes tykkäsit ja niin. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!